Ilves puolustus hoitaa ensimmäisen tilanteen. Sanni Ojanen pelaa Anne Westerlundille. Radik pelaa Jackie Handille tänne vasempaan laitaan. Hand. Siinä Ilveksen lähetti. Tiukka linja edessä. Olivia Ulenius nousee boksiin. Viime viikolla Ulenius iski 2 maalia. Heti hyvä syöttö ja tämä ottelu avausmaali nähdään. Vain alle minuutti tätä ottelua on pelattu. Jackie Hand näyttää olevan maalin tekijä ja se on Handille. Se on Handille kauden 5. osuma. Toisessa ottelussa peräkkäin Oilers United iski ensimmäisellä minuutilla pallon verkkoon. Lilja Trokkoli nousee hyvin boksiin, ohittaa siinä tilanteessa Laurikaisen ja kaatuu ja Laurikainen rikkoo Trokkoli ja pallo viedään 11 metriin. Tänään on hyvin mahdollista, että United nappaa se toisen voittonsa. Hagströmillä. Mutta viimeistely on varmaa. Monika Hagström iskee Oilers Unitedin 2-0 johtoon, kun ottelun 23. peliminuutti on pelikellossa. Kasaa sinne Merihämäläisen maalin eteen. Tulee vaarallisesti. Hämäläinen saa siihen kättää väliin, mutta United iskee jatkopallon sisään. Kukas siellä maalinta, jossa nyt sitten oli kasan keskeltä? Oliko se Sanni Ojanen vanhaa joukkuetta vastaan maalinteossa? Vapaa potku antamaan. Hänen vasurillaan se on boksin tulossa. Hagström tuli antamaan vielä lyhyttä vaihtoehtoa, mutta sitä ei tarvita, koska pallo menee maaliin. Onko se Margarida Sousa, joka pääsee puskemaan? Unitedin 4-0 johtoon, kun 51. peliminuutti on käynnissä.